Moikka! Tervetuloa seuraamaan Intian ihmeellinen luontodokumenttisarjaa. Minun nimeni on Joni Koukku ja toimin teidän oppaananne esittelemässä, mitä kaikkia ihanaa täältä valtavan suuresta Intian maasta löytyykään. Tänään olemme Goalla ja eiköhän mennä katsomaan, mitä täältä metiköstä löytyy. Haha! No niin, tässä kun ollaan aikamme käppäilty, niin ollaankin törmätty tämmöiseen valtavan kokoiseen ihan vaan vampyyrilepakoiden asuttamaan puuhun. Pirun suuria otuksia ja osaa lentää ja kaikenlaista. Kuulemma imee paikallisten verta yöaikaa. Valtavan kokoisia, valtavan uneliaita telikoita. Unen määrät saattaa ihan vaihdella 48 tuntia putkeen, jotkut nukkuu ihan viikon. Tästä syystä nämä vampyyrilepakot onkin aika tyhmiä otuksia, koska ei ne ole kertaakaan kerännyt opiskelemaan mitään elämänsä aikana. Onnekkaimmat muistaa joskus syödä ja faktahan on myöskin se, että 1/3 näistä lepakoista, mitä tässä puussa näkyy, niin ne on kuolleita. Osa on ollut siinä kuolleena jo vuosia, mutta siellä ne vaan roikkuu. Eihän ne nyt loppupeleissä niin kovin ihmeellisiä ole, kun ajattelee, että onhan noita lepakoita nyt tietysti Suomessakin, että eiköhän jatketa matkaa. Noniin, kato, tästä lähettiin sitten käppäille, niin tässä onkin tämmönen gekko jo vastassa. Pirun nopeet otuksia. Just satuin huomaamaan, että juoksi tosta edestä. Katsotaan, kun mennään vähän etenemään. Jotkuhan sanoi, että nämä on kanssa aika myrkyllisiä. Kato, sinne meni. Sinne meni. Saitko? Sain. No, eiköhän jatketa matkaa taas. No niin, nyt löydettiin tämmönen kukko. Koitetaan saada sit jonkunnäköinen selko, että No! Apina! Se on siellä puussa, ei. Kato perkele! Joo, noniin. Kyllä se on ihan... Joo! Iso sika. Perkele, pomppii siellä. Katsotaan. Se saattaa olla useampikin koko perhe. Kato, joo. Kato, siellä mennään. Vähän jänskettää. Joskus ne vähän murisee ja näyttää hampaita ja menee liian lähelle, mutta yleensä ne on sitten ystävällisiä, jos niille yrittää tarjoa vähän vettä. Ei, kyllä ne taisi nyt lähteä. Meidän täytyy lähteä seuraamaan nyt tätä polkua syvemmälle tonne metikköön. No niin, tämmönen musta. Kato nyt, viekö se on ihan mudasta yltä päältä lipi, märkä ja utareet. Ainakin 10 nänniä. Kato, ja nyt vihasena kattoo. Kato, kun kaksi kovaa vastakkain. Nyt se huomaa, että reviirille on tultu. Varmaan poikasia suojelee. Kato, älä nyt tuu lähemmäs. Antaa olla vaan. Viimeinen kerta. Näin ne suojelee reviiriä. Pitää näyttää, että kuka on se reviirin haltija. Sitten se kumpi voittaa, niin se jää reviirille ja toinen joutuu etsiä perheelleen uuden kodin. Tän taiston nyt tällä kertaa meikäläinen voitti, mutta ei tiedä, että milloin joutuu taas seuraavan kerran pistää kärsät vastakkain. No niin, nyt ollaan päästy tänne Agondarannan hylätylle hotellille. Taru kertoo, että tää piti valmistua tuossa vuonna 1983, mutta siinä kävi sit silleen, että paikalliset vähän protestoi ja ei tätä hotellia koskaan saatu valmiiksi. Myöskin legendan mukaan se hotelliomistaja, niin se nyljettiin elävältä ja se luut kuulemma löytyy täältä jostain hotellin uumenista. Nykyään tätä vaan asuttaa apinat ja muut tommoset elukat. Tuollakin taas rapisee pusikossa ihan koko ajan. Kyllähän täällä sitten, no kato, siellä on joku paikallinen hippi. Ei, kyllä se on paikallinen nainen, joka siellä on parvekkeella. Mitä se siellä tekee? Siellä se taitaa asua vaan. No, katsotaan, mennään eteneen, että mitä täällä oikein löydetään. Jännää on.
Nyt muuten haisee joku eläin. Tässä on kaikenlaisia tuoksuja ilmassa. Voi haistaa vähän apinaa ja mua vähän pelottaa, että täällä Intiassa saattaa kuitenkin olla vähän isompiakin apinoita. En tiedä kuinka aggressiivisia ne on, mutta kyllähän tässä on aika tottunut näiden eläinten kanssa olemaan. Että eiköhän me pärjätä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Joo, tää hotelli, niin täältä ei ole kyllä pystytty pitämään minkäännäköisessä kunnossa sitten se 80-luvun rakennusoperaatioiden aloituksen jälkeen. Täällä kasvaa tämmösiä ihan mielettömän kokoisia puita. Ja mä oon ihan varma, että tuolla puuntionkaloissa on jotain semmosia olioita, mitä ei ole vielä edes missään kirjoitettu. Kyllä tää on aikamoinen. Tää vois näyttää siltä, että tää on joku veistos. Joku perkele, pelottuu. Ihan niin kuin olisi ollut joku ääni. Saatana suonenveto varpaas. Noniin. Joo, meni pois. No, mutta eiköhän jatketa matkaa. Noniin, nyt ollaan Tatjaankin täällä hotellilla ja tuolla alkaa olla aika pimeetä. Mutta mä vilkaisen ihan nopeasti vaan, että mitä siellä oikein on. Portaat. Piruku ei tiedä, mitä täällä on. Alkaa mennä aika pimeä. Joku siellä sirissä. Kun ei tiedä, saattaa olla vaikka käärmeitä siellä nukkumassa, kun ei näe mitään, niin jos ne pistää tai puree. No, jatketaan tonne puolelle sitten vaan. No niin, tottahan ne legendat oli. Nyt kun tästä tarkemmin katsoo, niin täältä hotellihuumenista ollaan löydetty nämä hotelliomistajan luut. Ei ole ollut helppoa silläkään kaverilla. Nyt kun mennään vähän edetään tässä hotellin puolella vähän syvemmälle, niin tästä kun katsoo, niin tää on ihan yltäpäältä lepakon paskassa koko helvetin lattia. Ja tosta kun tonne edetään, niin tästä voidaan kuullekin joku 100 000 lepakot siellä huutaa. Vähän tästä mennään ja hei! Katsotaan, jos ne vähän näyttäisi sitten. Tää saattaa olla ihan mitä tahansa. Ihan kylmät väreet. Kato, viekö kun ne on. Roikkuuko siellä vai lähteekö ne lentää? Kato, kuulee. Hei! Saattaa olla sellaisia otuksia, että paljon hyökkää. Kato, se menee! No, lepakon paskaa ihan joka puolella. Siellä ne huutaa. Onks ne siellä montuissa? Hyi helvetti! Irstaat lepakot. Kato, siellä ne on katto täynnä. Kattokaa nyt tätä. Intialainen hotellilepakko. Perkele! Hyi saatana, niitä on vitusti. Kato, nyt on ihan helvetisti. Kato, nyt parempi lähtee, jos ne tulee tosta päin, niin se on sitten viimeinen tikki. No niin, mennään. Luita ja paskaa. No niin. Nyt ollaan taas hyvä katsoa turvassa, mutta kyllä on välillä vaarallista. Ei välttämättä itse kannata lähteä kattoon, niin parempi, että on tämmöiset oppaat näyttämässä, että missä kannattaa liikkua ja miten. Mutta mennään tonne syvemmälle vielä.
No niin, nyt on löydetty tää intialaisten pyhä eläin, rantalehmä. Näitä täällä vilisee valtoimenaa joka puolella ja kyllä ne tykkää kans tässä auringossa paistatella. Mutta eiköhän se ollut sitten tästä Intian ihmeellinen luonto Joni Koukun seurassa. Ja ensimmäinen jakso ihan tässä näin. Nyt keskityttiin enemmän tähän Goaan ja katsotaan sitten missä seuraavan kerran ollaan. Mutta terveisiä vaan sinne kotikatsomoihin ja pysykäähän seurassa.